Nää on kuulkaas aika vaarallisia, saatana. Missäs vitussa se nyt menee? Jossain se äsken... Tossa menee, perkele. Tule tänne setän luo. Älä vaan mun päälle lentele, perkele. Pysähy nyt siihen, hyvä, siihen lamppuun. Katotaan. Vittu se haist... Oi vittu, nyt se tulee mun päälle, perkele, tää saatana... Paskanaama. Vittu, meinasin suihkussa mennä käymään, niin tää tuli mun... kimppuu. Mikähän? Nyt se meni piiloon. No. Ei näy. Samalla vois tietysti imuroida täältä vähän se pölyä katosta, mutta mihin se meidän pimppari nyt perkele meni? Ei näy. Onhan se nyt kummaa, että se katos johku. Mulla on sille täällä tilaa. Tuolla on Jonni joutu vaan tilaa. Mutta nyt se tosissaan hävisi johku. Niinköhän se ihan oikeesti meni? Pelästy, perkele. Ei näy. Onhan se nyt jossain joutava, saatana. Oho! Meinataa imuroida kalsari. Se saatana hävis nyt johku. Meniköhän se tänne nyt sit ihan oikeesti? Ei siinä muuta, mut se pistää perseesti. Perseeseen hyvinäkkiä tollanen otus. Tuolla se on maassa. Nyt se imetään. Katsokaa, se on siinä. Noin. Siellä on pingo. Ja tota... Nyt ei sammuteta tätä laitetta vielä. Viedään tää tonne ulos pöriseen, jos se vaikka tulee sieltä ulos. Noin päästiin saatana kiusankappaleesta eroon.